Niin tuli mieleen tämmöinen filosofinen ajattelu, että ihmisen hyvinvointi on aina yhteydessä ollut ihmisen niin siihen valeolonsa tilaan, että pienestä asti ihminen on oppinut jo hiekkalaatikolla ottaa sen niin pikkuauton kätteen ja se on vaikka puinen auto, joka on tosi pieni ja semmoinen, että se hyvä, että siinä on renkaita, jotka liikkuu, niin se on silti sillä leikkinyt ja päästellyt ääniä ja sitten mielessään on vielä kuvitellut sen, että se on semmoinen formula-auto ja se on tosi hieno ja se on rikkain auto, mitä maailmassa on ja sillä pääsee lujinta ja näin, vaikka se on ihan semmoinen puinen ja romunen, niin se kuvittelee sen aivan mahtavammaksi autoksi siinä mielessä vaan, että sillä itsellä olisi parempi olo, kun se leikkii siinä, niin se parantaa vaan sitä olotilaa, sitä terveydentilaa ja mielentilaa sillä leikkimällä ja semmoisella kuvitteellisella pienellä valheella, istuttamalla semmoisia pieniä hyviä valheita itseensä ja ympärilläkin olevia, sillä lapset on semmoisia hyvän olon valehtelijoita osaksi, semmoisia vähän, että ne kertoo kuvitteellisia asioita, jotka on tosi mahtavia ja semmoisia lämpimiä, hyviä niin silleen, että onpa kivaa, kun täällä jotenkin jotakin, kyllä ne vahvistaa niitä hyviä ajatuksia useasti, että ne saattaa kuvitteellisesti sanoa, että mitäs tämä kirja voisi vaikka lentää tai jotakin. Sekin on kyllä hieno ajatus silleen, että jos kirja voisi lentää, niin se voisi tulla sulle pöydälle ja sä voisit lukea sitä. Sun ei tarvitsisi liikkua, sulla olisi hyvä olla silloin. Sulla olisi silloin parempi olla, kun se kirja lentäisi sun eteen. Niin sun ei tarvitse liikkua, vaan sä saisit säästää energiaa ja istua. Niin siinä on jo hyvä semmoinen kuvitteellinen valhe jo hyvinvoinnista. Niin tämä ihmispsykologia ja terveydentila niin on ollut aina tommoinen yhteystila, että ihmisen täytyy vähän valehella muille ja itselle, että sillä on parempi olo. Ja sitten se kuuluu ihmisen elämään. Valehtelu on osa ihmisen elämää ja tarkoituksellista ihminen voi elää ja elää paremmin valheessa ja valehtelijana, koska siis se vaan luo hyvinvointia. Ja silloin puhutaankin, että tosikot tappaa. Se on se sanonta. Tosikkoisuus tappaa ja tosikot tappaa. Ja tosikkoisuus sairastuttaakin. Se sairastuttaa mieliäkin, koska siis liian realistisena eläminen, niin sulla ei ole sitä kuvitteellista selviytymismuotoa sun elämässä, että sä et enää edes kuvittele, että sulla olisi asiat jossakin vaiheessa paremmin. Sillä kyllä ne tulee olemaan, mutta sä et enää vie sitä ajatusta sillä valheella ja kuvitteella eteenpäin. Niin sä menet totuudessa eteenpäin, niin se on hirveän mutasta ja vaikeaa siinä mielessä, kun se valehtelija voisi olla ihan rahattomana juosta saman ralli kuin sinä silleen rahallisena, mutta rahallisena oot vielä ankeammassa kunnossa, vaikka sulla on jääkaappikin täynnä, vaikka sulla on lompakkokin täynnä, vaikka sulla on kaikki hyvin, niin sä et valehtele, niin sulla silti on huono olo, vaikka sä toteat, että mulla on jääkaappi täynnä. Sä toteat sen jotenkin silleen, sanotaan, että se on todettu asia ja se on täynnä, mutta sitten yhtäkkiä kun sulla ei enää mitään mistä valehella, että se jääkaappi ei ole välillä tyhjä, niin sitten sulla tulee semmoinen ehkä tyhjä olokin tavallaan. Sehän siinä on, että ihminen joutuu valehtelemaan, sillä sitten vs. se ihminen, jolla on se jääkaappi tyhjä ja se kuvittelee sinne, että vitsi, mulla on jääkaappi täynnä, niin sillä tulee jotenkin parempi olo siitä, vaikka se ei ole, mutta se niin kuvittelee, että sillä on. Niin se silti naureskelee sille asialle iloisemmin loppujen lopuksi, kun se sanoo, että hei, kyllä siellä on vaikka mitä. Semmoinen kuvitteellinen ihminen voi paremmin kuin semmoinen kuvitteelematon niin faktoissa. Tietenkin sitten kun mennään siihen hetkeen, että kuvitteellinen ihminen joutuu toteamaan sen todellisuuden, välillä niin pettymään, niin se pettymisen tunne voi olla vahvempi kuvitteellisella ihmisellä kuin sillä todellisella. Niin siinä taas on se kääntöpuoli tässä teoriassa, että jos kuvitteeliton ihminen sitten joutuu niin menee siihen jääkaapille ja aukaisee sen jääkaapi ja silleen toteamaan, että hitto, tämähän on täynnä, niin sillä tulee siinä vaiheessa se tosi palkinnon tunne. Mutta sitten kuvitteeliton ihminen joutuu kohtaamaan sen jääkaapi ja avaamaan sen jääkaapi ja toteamaan, että täällä ei ole mitään. Niin sitten sillä tippuu vähän niin kuin se, silloin tulee aika kovat niin kuin osumakohdat. Mutta niin kauan kuin kuvitteelimaton henkilö välttelee sen jääkaapin avaamista, niin se maailma on aika hieno ja varmasti hyvä. Mutta aina on se todellisuuden tunkeutuja tai todellisuuden hakija, joka tulee koputtaa sulle, että hei, avaappa se sun jääkaappi ja kato oikeasti sinne. Niin se tulee poksauttaa se sun
kuplan niin sanotusti ja herättää, että sä et voi hyvin, vaikka sä voit hyvin oikeasti, mutta ne vähän niin kuin pilaa sen asian, että se sanomalla sillä, että sulla ei oo sitä tai sulla ei ole tätä, niin sä et voi hyvin. Niin sekin on huono asia oikeastaan, koska kaikista kaunein asia olisi ihmisellä olla se, että antaa kaikkien olla mitä ne on. Kuvitteellisten ihmisten hyppiä tuolla kukkien kanssa jossakin niityllä ilman vaatteita tai ilman ruokaa. Ja siihen asti ne saa kyllä ruokaa, mutta silleen, että antaa niiden olla siellä, eikä ne havittele just näitä, mitä kuvittelemattomat ihmiset havittelee, näitä niin kuin materiaalia, turvaa itselleen, semmoista todennuksia, että mulla on tää, niin mä voin hyvin, mulla on tää, niin mä voin hyvin. Niin ne eroavaisuudet saisi vielä olla silleen, että ei puututtaisi toisten peleihin ollenkaan, niin asiat olisi tosi hieno. Ja se varmaan vaikuttaisi siihen ihmismielenterveyteen sekä psyykkiseen terveyteen paljon, kun siellä se teoriassa on todettu, että ihminen kuvittelee itselle flunssaakin, että se jo kouluun mennessä saattaa ennen kouluun mennessä ja sanoa, että mulla on nuhaa, koska se ei tykkää vaan mennä sinne kouluun, niin se jo silloin uskottelee itselle jo semmoisia psykosomaattisia sairauksia ja somaattisuutta, semmoista niin jo alkusairautta, jota ei edes ole, mutta se kehittelee sitä mielessä, että tulisi placebo-toimintaa jo, että se voi alkaa tuntea jo flunssasta tunnetta tai nenävuotaa tai vastaavaa ihan vaan siitä syystä, kun se toteaa, että sen täytyy mennä johonkin, niin sillä voi tulla jo alusta alkaen jo semmoinen, että kun joutuu nouseen töihin tai kouluun menemään, niin sillä voi olla huono vointisuutta jo siinä vaiheessa, joka on tosi surkea asia. VS kun tämä voisit olla toteamatta mitään, et valehtelisi itselle ollenkaan, että tämä olisi huono olla, kun lähtee jonnekin, vaan sanoisit, että itse on hyvä päivä ja hyvä lähteä töihin ja hyvä lähteä kouluun ja hyvä mennä niin johonkin ja hyvä käydä kaupassa ja hyvä näin niin koko ajan inttää sitä hyvinvointia vaan kaikkiin näihin sun tekemisiin ja olemisiin. Niin koko elämä, jos ihminen voisi tehdä sitä, niin se varmaan tulisi olleen terveempänä jokaisen lähtöön mennessä, ihan sama mihin se valmistautuu tai ihan sama mitä se tekee. Niin se varmaan se mielen yhteys ja kehoyhteys voisi olla toiminnallisempi ja paljon parempi. Kunhan se vaan sanoisi jokaiseen asiaan, että on kiva lukea, on hyvä lähteä. On mahtavaa olla terve ja katsoa tätä elokuvaa samalla. Niin tommosia valheita, ei se nyt valheita tarvitse olla, mutta syöttää tommosia asioita omaan mieleen. Mielikato ruokkii kehoa ja keho mieltä. Niin sä ruokit mielen asioita, niin ne jotenkin liikkuu sitten kehoonkin ne asiat jostakin syystä. Siinä sitten se on se ominaisuus ja omituisuus ihmisissä, että miten mieli ja keho toiminnastaan. Kyllä me tiedetään se suurin piirtein, mutta siellä on vielä semmoisia asioita, mitä me ei osata selittää. Niin mielen voima ja mielen taho yhteys niin kehon voimaa ja kehoyhteyttä, se henkinen ja astraaliyhteys ja sun muu karmaattinen yhteys, että todetaan asioita, että näin on. Hyvä on olla, kun lukee, hyvä on olla, kun juo, hyvä on olla, kun tätä. Niin näitä hokee muutaman 10 minuuttia päivässä, niin saattaa ollakin, että sulla on aivan erityisen hyvä päivä muuten vaan se hokemisen perusteella. Kun vs. sitten se tyyppi, joka oli vaan todennut, että mä käyn vaan syömässä tuolta tuo jutun ja mulla on sen jälkeen hyvä olla. Se tekee ne toteutuisesti ne asiat, kun toinen vaan hokee niitä. Vaikka sillä ole penni hyrrää, vaikka sillä ole kirjaa, niin se hokee ne kaikki, että sillä on ne kaikki itsellä. Sitten se silti lähtee hymyilemään ja saattaa lähteä jopa paremminkin hymyilemään tuonne, että se saattaa olla jopa niin siinä valheen peittämässä ja niin siinä tunteessa, että se olo on enemmän kuin miljonääri. Niin se silti kävelee tuolla niin kuin miljonääri ja nauraa kuin miljonääri, vaikka ei sillä ole sitä niin kuin todennut sitä asiaa. Ja sitten vs. se, että joku, jolla on todettu ne asiat, niin se on jotenkin hirveän ressaantunut siitä, kun sillä on ne, kun se ylläpitää sitä määrää, niin se joutuu sen määrän paineen alle, sen numeraarin määrän pitämisen alle, ja se ei voikaan niin hyvin kuin se, jolla on tyhjät taskut, koska sillä ei mitään menetettävää, mitään niin ollutkaan, niin sillä on paljon hauskempaa. Sillä on vain kuvitteellinen miljoona, jolla ei ole mitään arvopainoa mihinkään, mieleen tai mielenterveyteen tai mihinkään, niin sillä on hauskempaa. Mutta se kuvittelee silti, että sillä on se ja se käy käveleen tuolla niin kuin se olisi. Ja se saa sitä tosi hyvää mielenvoimaa ja hyvää oloa. VS kuin se, joka joutuu ylläpitämään sitä määrää, jolla oikeasti on se. Niin joskus sanottu, että rikkaus on
rikkaus on myös rakkautta ja rakkaus on rikkautta, mutta se, että rikkaus on myös niinkö rajoitettua ja rikkaus on rajallistavaa ja semmoista painostavaa ja vapaus siihen puoltaa ja vapaus siihen niin tuo sitä hyvää puoliarvoa rikkauteen. Että jos osaat olla rikas, rakas ja vapaa, niin siinä on jo 3 niin hienoa yhdistelmää, että se varmasti johtaa jo semmoiseen elämään, että sä oot varmasti terve, pitkä ikkä, kun oot rikas, rakas ja vapaa. Niin en tiedä sitten, tietenkin sitten aina tuli se pääpaino, että jos on liian hölmö, niin rikas, rakas, vapaa ja sitten jos on hölmö, niin voi menettää niistä jonkun tai sitten siinä vapauden olossa tipahtaa jonnekin, kun seikkailee, kun valutaan. Ja on näitä sitten tämmöisiä tekijöitä, mutta mennään sitten niihin syvempiin asioihin, sitten muuhun niin erityistekijöihin ja tämmöisistä jossakin vaiheessa. Tuli tämmöistä ajattelumaailmaa terveydestä ja näistä somaattisista ja psykologisista tekijöistä terveyteen, kun tuossa oli tuo kirja, minkä mä otin tuolta hyllystä nyt, niin se oli tämä Miksi ihmiset sairastuvat. Luin sitä vähän aikaa, ehkä luen vähän lisää. Siellä oli kiinnostava just aihe tästä, niin mulla tuli mieleen itsellä tuo fakta, että ihminen on semmoinen hyvän valheen etsijä ja syvässä valheessa eläjä aina alun perinkin, että hiekkalaatikolta ja muualta asti tykkää sitä tehdä. Mutta ei siinä sen pahempaa ole. Kiitos tästä ja kiitos kaikille kuulijoille.